Tässä Tampuri-videossa käydään läpi saunavuoreen asetusmahdollisuudet. Asetusmahdollisuudet saadaan tarkistettua Tampurin etusivun saunavuoren hallintatoiminnosta. Toiminnon avauduttua valitaan oikea kohde kohderekisteristä, jonka asetuksia halutaan tarkastella tai muuttaa. Kohdevalinnan jälkeen valitaan hallinnan ylälaidasta varausasetukset toiminto. Varausasetuksissa voidaan valita ne ajankohdat, joille saunavuoroja voidaan laittaa. Valintaruudulla aktivoidaan päivä, jonka jälkeen voidaan asettaa halutun päivän kellonajat, joihin saunavuorot voidaan varata. Tämän jälkeen vuoron oletuspituus saadaan määritettyä valitsemalla aika alasvetovalikosta. Lopuksi painetaan tallenna ja sulje painiketta, jolloin asetukset tulevat voimaan.